Queda lá. É. Joo, okei. Ja vasen perään. Tiukemman näköinen. Joo, oikein täys. Ja sit lähtee vasenta. Yli vaan. Sielläkin menee vielä vasenta. Menee vaan. Toi jälkeen lähtee oikein, mutta menee vaan vielä. Sit pois. Ja oikein. Hyvä. Ja loivaa. Vähän kääntää, mutta loivan näkö. Ja yli vaan. Ja menee vaan. Sit kääntyy oikein. Vasen perään. Ei, se lähtee oikeeta. Hyvä. Kivan suoraa tietä. Mennäänkö tuo täyttä? Kyllä mä menisin varmaan vielä. Vähän pois se vasen. Menee vaan. Ja vähän lähtee vasenta sinne sisään. Menee vaan. Ja menee vaan. Nypylle vähän pois ja vasenta. Jees. Lähtee vähän vasenta. Loiva. Ja vielä yli. Ja yli. Ja sit lähtee oikealle. Jees. Ja vasen päädystä. Mene vaan. Ja oikein sieltä päädystä. Se vähän lähtee vasenta. Ja oikein. Hyvä. Sitten sieltä lähtee oikealle. Hyvä. Ja vasenta perään. Vasenta kääntää vähän. Mene vaan. Ja mä menisin yli tän vielä. Se lähtee sen jälkeen vasenta tuolta päädystä. Ja vasen. Kääntää vähän ja aukee. Ja oikeeta. Nyt tää vähän, tää on vähän tiukemmän näin. Ja sit tulee risteys vasen. Kääntää vähän ja sit risteys vasen. Hyvä ja aukee. Yes. Kilo saa maali. Ja vasen päädystä. Sinne ylös. Hyvä. Ja oikee perään. Oh, täys on. Yes. Ja yli vaan. Ja vielä yli ja vasemmalle. Vähän pois, vähän pois. Se menee vaan. Hyvä. Ja nyt tulee se, vaan, se huomio toiseen suuntaan. Eli tiukka vasen ja tiukka oikein. Muista tiukka vasen. Pitkä tiukka. Pitkä ja tiukka. Rauhassa vaan. Sinne vaan. Hyvä. Ja sitten pitkä tiukka oikein. Hyvä. Älä vie vaan.
Ja siitä vähän vasenta yli. Menee vaan. Oikee maali jälkeen. Pikkasen pois, pikkasen pois. Kiitos.